tilaa kanava ja juttuja riittää. Näiden kahden rakennuksen, Suomen kansallisoopperan ja Helsingin Nordenskiöldin kadun jäähallin välimatka on Linnuntietä mitattuna vain 830 metriä. Ihmisten ennakkoluuloissa ja ajatuksissa kulttuurinen kuilu on kuitenkin paljon syvempi ja laveampi. Oopperaa pidetään harvojen ja varakkaiden hutveloiden huvina, kun taas jääkiekkoottelussa tavallinen kansa saa sitä mitä tilaa. Sukellamme nyt viikon kulttuurimuhennokseemme ottamaan selvää, että mikä on loppujen lopuksi korkeakulttuurin ja junttikulttuurin ero käytännössä. Nuoret kokeilevat usein rajojaan kannattamalla väärää joukkuetta tai pukeutumalla jopa vihollisen pelipaitaan. Ei jumalauta! Tällaisissa tilanteissa vanhemman henkilön on osattava ohjata vankalla otteella nuorta oikeaan suuntaan. No niin, nyt mennään. Kasvatukselliset asiat vaativat tarkkuutta, mutta niin vaatii valmistautuminen romanttiseen oopperailtaan. Mitä on hurrit? Hurrit on suomalaisia, jotka puhuu ruotsia. Mun kaveri sanoi, että hifkiläiset on hurria. Itse asiassa sun kaveri on täysin väärässä. Jostain kumman syystä jääkiekkoihmisten on aina päästävä jonottamaan omalla autollaan puoleksi tunneksi jäähallille. Viemään kaikki parkkipaikat ja tukkimaan puolet kaupungista. Äitille terveitä! Toki jäähallin toimitusjohtaja ja kaupungin valtuutettu Harry Bokomolov onkin todennut yksityisautoilun ystävänä, että kaikki eivät nyt vain tykkää matkustamisesta julkisilla kulkuneuvoilla. Kansallisoopperassa on aina taikaa, mutta niin on sitä Helsingin perinteikkäässä jäähallissakin, jossa silmänsä sulkemalla voi matkustaa ajassa vuosikymmenien päähän, kun aina tuttu popcornin maustama ominaistuoksu toivottaa kävijäänsä tervetulleeksi värikkääseen kiekkoiltaan. Kaksi lippua keskinkertaisille istumapaikoille jäähalliin maksaa yhteensä 53 euroa. Lisäksi lippupalvelun puhelintilaus maksoi 4,5 euroa. Sama juttu aitioon. Toiselle parvelle oopperassa maksaa yhteensä 64 euroa. Hyvästä kannattaa maksaa, sillä kolmen maailman hienoimman asian joukkoon kuuluu ehdottomasti jäähdytyskone ja oopperan orkesterimonttu, josta tarkkasilmäinen voikin löytää vaikkapa vaivihkaa nenänsä kaivavan fagotista. Mieltä nostattavaa on myös nähdä kaikkien kukkahattutätien painajaisen Jere Karalahden seisovan sinisen savun keskellä valmiina antamaan meille kaikille huonoa esimerkkiä. Hyvät naiset ja herrat, IFK tänä iltana. Meillä on hätään IFK IPL. Maalivahdin luovattaa 31 metriä.
Tärkeimpänä osana oopperailtaan kuuluvat väliajalla nautittavat herkut ja skumppa. Kuohuviini ja leivos maksoivat pariskunnalle yhteensä 21 euroa. Lätkämatsin ensimmäisellä erätauolla nautitut pizzat, olut ja limu tekivät yhteensä 17 euroa. Kummallista, että kulttuuriministeri Tanja Saarela on ottanut tehtäväkseen kukkahattulla vain jääkiekkoväkivallasta, koska jokainenhan sen näkee. Oopperassa sitä raatoa vasta syntyykin. Toisen erätauon pakolliset nachokset, popcornit ja karkit, limua unohtamatta, tekee mieskaksikolta 15,5 euroa. 7 euron avaimenperä hiljentää nuoren koko kotimatkaksi kohtuu hintaan. Mitä muutakaan mies voi oopperaillan päätteeksi tehdä kuin viedä naisensa nauttimaan lasilliset viiniä hyvään ravintolaan? Puolikas pullo ranskalaista Bordeauxta sommelierin tarjoilemana maksoi 22 euroa. Mutta miten on, kun on kotiin lähdön aika? Odottaako oopperan ystävää viiltävä visalasku ja riittääkö taviksilla bensarahat kotimatkaa varten? Kun kaikki testi-iltojemme kulut ynnätään, niin korkeakulttuuri maksoi vaivaiset 5 euroa nupilta enemmän kuin lätkämatsi. Olkoon kulttuuri sitten korkeaa tai matalaa, niin sen nauttiminen kannattaa aina enemmän kuin sohvalla möllöttäminen. Erilaisia ja eri hintaisia taide, kulttuuri, urheilu sekä liikuntatapahtumia on Suomi pullollaan.